Muistamaan, että jos tää eka kerta video. Ja muodista mua tulee puhua. Yeah. Niin vaan olit. Ja nyt eiköhän me aloitetaan tää video lopullisesti. Mun eka sana. Se oli kai joku äiti tai joku semmonen, en tiedä, kai. Minun eka isoin rahani. Mikä 5 euroa jotenkin semmoista. En mä tiedä, kun mä saan, no on millä mä synttäreitäkin nyt sain niin sen rahat ja saa ostettua preikkari. Siis ei mun eka lemmikki, vaan niin meidän perheen eka lemmikki, olisiko joku koira. Se on edelleenkin meillä. Meillä ei mitään muuta lemmikkiä. Eikö ole meillä ollut pupuja? 2 pupua. Eka puhelin. Se ei ollut mikään simpukkapuhelin tai kosketusnäyttö. Se oli ihan näppäin puhelin kuin Nokia, en tiedä. Se oli sen verran vanha Nokia, siinä ei ollut näytössä niin valoja. Se oli niin himmeä näyttöinen. Ja se oli aika paska mun mielestä. Eka peli. Se on varmaan tässä edelleenkin. Varmaan kuvasta näkeekin. NHL 07. Se on 1 euro. Joskus tammassa näitäkin aika paljonkin. Siis ei tää 1 euroa maksanut silloin kun mä tää ostin, mutta nyt on maksaa 1 euro. Se maksaa varmaan 7 euroa maksaa ostin silloin kun mä ostin tämän ekan pelin ja Tietskalle. Ja se oli semmonen peli ja joskus oli farmia ja semmoista. Tosiaan, joo. Eikä on tää video tässä. Eli muista videosta kommentoida. Siis minä seuraavan videon parissa. Sanotaan moro.